Hello everyone and welcome to my video. Okei, puhutaan nyt ihan suomea, koska tää on kuitenkin suomenkielinen kanava. Elikkä terve taas kaikille katsojille, se on Jere täällä. Ja tällä kertaa, niin kuin otsikossa lukeekin, mä katson vähän mun todistuksen numeroa, minkä mä sain eilen, kun mulla oli noi kevätjuhlat, tai ne siellä yleensä lauletaan ja kaikkea ja muistellaan noita ysiluokkalaisten vanhoja muistoja ja sitten kun ne loppui ne laulujutut ja muut, niin sitten jaettiin todistukset. Ja mä voin sanoa sen, että mulla oli aika hyvä todistus. Mä luulin, että mulle tulee hirveästi kutosia ja vitosia, koska mun mielestä mulle ei mennyt ihan nappiin. Ja jos ihmettelet, että miksi mä näytän vähän tämmöseltä, että mä oon jaet tämmönen Welcome to the rice fields, motherfucker! Niin mä oon vähän aikaa sitten herännyt. Ja kello on nyt jotain, on 49 minuuttia yli 10 ja nyt mä teen tätä videota. Mennään suoraan aiheeseen. Tässä näkyy, ootas mä vähän, mä en halua, että mun opettajan allekirjoitus näkyy tossa. Siinä näkyy vähän noita numeroita. Elikkä käyttäytyminen 7. Mä oon paha poika. Ja äidinkieli 8. Ruotsi 7. Sitten englantia kielenä. I'm good with English. Matematiikka 7. Ja biologia 7. Maantieto 7. Fysiikka 7. Ja kemia 7. Ja uskonto 7. Ja sitten historia. Historia on 8. Ja musiikki 8. Siinä mä oon samaa mieltä, koska silloin kun mä olin pieni, mä pelleilin koko ajan niin kuin musiikin tunnilla. Mä joudun joka kerta ulos luokasta, koska mä häiritsin muita oppilaita silleen niin kuin musiikin tunnilla. Mut nykyään mä keskityn enemmän siihen soittamiseen ja laulamiseen. Mut nykyään mä aika vähän laulan, koska mulla on tämmönen niin kuin äänenmurros tullut, niin mun ääni ei niin kuin niin hyvin kuulu. Ja kuvataide 8, käsityö 8, liikunta 9. Tää on niinku korkein numero, mitä mä oon saanut näistä. Et mulla on liikunta 9 ja mä oon samaa mieltä. Koska silloin kun mä niinku, tai meillä koulussa tuli niinku ekat liikuntatunnit, mä melkein joka kerta sain jonkun raivokohtauksen, koska se saattoi olla se syy, koska me hävittiin. Mut nykyään mä en suutu niin helposti silleen. Jos muistelette vanhoja, niin älkää enää muistelko. Koska mä oon kuitenkin kehittynyt siitä, että se ei ole niin tärkeää, jos voittaa. Se ei ole niin vakava asia, jos hävii. Kotitalous 7. Terveystieto 7. Mutta ei mulla tässä sen enempää oo. Kiitos kun katsoitte videon. Muistakaa tykätä, jos piditte tästä siitä, että mä näytin mun todistusta teille. Ja lähetä kommentti alas, jos sulla on vaikka jotain, mitä sä oot saanut. Tai jotain muuta kerrottavaa ja kysyttävää. Tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut ja tykkäät mun videoista. Ja paina kellonappia tuolta tilausnapin vierestä. Niin sulle tulee ilmoitus, milloin mulla tulee uusi video. Se on mun puolesta. Morjens. Sucker for pain, I got the squad tatted on me from my neck to my ankles. Pressure from the man, got us all in rebellion. We gon' go to war, yeah, without failure. Do it for the fam, dawg, 10 toes down, dawg.